Vuonna 1992 näki päivänvalon ensi kerran tämän illan torjuntataiteilijat. Ilveskilpi Sami Aittokallio on näitä touhuja ehtinyt katsoa jo 23 kertaa, mutta bluesvereillä ensi esiintymisensä liigatasolla tekee Joonatan I. Lahti. Ilves on löytänyt joulukuun alkajaiseksi viime vuodelta tutun taisteluilmeensä ja 5 edellisestä ottelusta 4 on päättynyt tamperelaisjuhliin. Vahvaan alku bluesiakin vastaan. Matias Myttynen ja Jaakko Pellinen hierovat espoolaisveijarit solmuun ja Matias Sointu naruttaa vartin mittaisen liigakokemuksen ennen Hakametsän vierailua omanneen Iilahden. 19-vuotiaalle blues-debutantille kertyy avauserissa komeat 16 torjuntaa. Pelin luonnetta kuvaa se, että Aittokallio joutuu urakoimaan vain 3. Toinen erä noudattaa Hakametsässä ensimmäiseltä tuttua kaavaa. Ilveksen höyryynä puksuttaa kerta toisensa jälkeen kohti Blues-maalia. Tosin paikkoja on vieraillakin enenevissä määrin. 2 ensimmäisessä erässä 30 kertaa kiekon eteen ehtivää Blues-vahti Joonatan I. Lahti yllätetään kerran. Jyrki Jokivakka kokeilee viivasta ja Jesse Niinimäki ohjaa lukemat 2-0. Kauden 20. ottelu tuo vihdoin ja viimein kapellimestarille myös syksyn ensimmäisen osuman ja uran 60. 41. minuutin aikana kollegansa puolet vähemmän huhkinut Sami Aittokallio joutuu antautumaan ensi kerran päätöserän alussa. SM-liigan maalintekijätilastoon lisätään jälleen uusi rivi, kun tiistaina liigaympyröissä ensi kertaa nähty Joonas Valkonen niittaa uransa ensimmäisen. 18-vuotiaan puolustajan urkaisen maali on vain alkusysäys espoolaisten kirille. 4 ottelun tauon jälkeen voitomakuun edellisellä kierroksella palannut vierasjoukkue loihtii 2-2 tasoituksen kokeneen kaartinsa toimesta. Syöttörumpa jatkuu Ville Varakkaan toimesta maalille, jonne Joakim Eriksson on liukunut oikea-aikaisesti. Kristian Kuuselalle illan toinen syöttöpiste. Ilves tekee sen jälleen. Tamperelaisosasto esiintyy jo 3. kerran Seppo Hiitelän alaisuudessa jatkoajalla ja jälleen kerran voittoisasti. Sankarina häärii edellisen ottelun tapaan huippuiskuun äitynyt Toni Rajala.